touhusta. Täällä on vähän pimeätä, mutta... Nää on vähän... Nyt vähän... Siinä on kirjahylly. Se on vähän kannattava. Täällä on Herra Trone. Ja... Kaikkea muuta vähän. Ja siinä on mun sänky. Siinä on Nintendo-kamaa. Ja kamera-kama. Siinä olisi ollut TV, mutta pikkuveli reisi. Sitten täällä on tietokonepöytä. Siellä on mun joulukalenteri. Siinä on Nintendo 76. Noin. Siellä on, toi on mun maalaus, on mä saanut. Joo. Ja tässä on mun tuoli. Että. Juu, siinä oli mun huone. Nähdään taas seuraavassa.